Da puta! No niin, me ollaan täällä katselemassa Minister Tseuksen uutta moottoripyörää. Toi sun paita on aika hieno. Ja ministeri on tapansa mukaan tietenkin myöhässä. Hei, se tulee. Täällä saa. No niin. Siellä paha, missä mä en taas. Tästä ministeri. Mitäs tässä? Tuli tämmönen kaksipyöräinen hommattua yhtäkkiä. Niko sanoi, että täällä on vihreä, niin mä näytin siihen vihreänä valo. Aika leija. Kyllähän tuolla hengen itseltään riistää. Mulla olisi ministerille, kun on palkkapäivä ollut just YouTubessa. YouTubeen asseja vois nyt vähän tuhlata. Räjäytetään niin... koko pyörä. Mä haluisin nähdä. Koko pyörä, näytetkö niin. Vihreätä valoa? Joo, ei koko pyörä. No entä jos me räjäytetään tää takarengas? Ai takarengas? Miltä kuulostaa? Olisiko vihreätä valoa? En mä tiedä. Sudittaisit kun Jonne konsenaa. Nyt oli palkkapäivä. Se on pakko tehdä vihreätä valoa. Kaikki pilakkaa Mr. Jones. Jos tää video saa 10 000 tykkäystä, niin räjäytetään ministerin pyörä. Niin koko pyörä lähtee sitten. Tykätkää. Mä en oo tällä slaidailu oikein vielä, mutta meissä tästä lähtee. Tää on taas niitä ideoita, että älkää tehkö perässä. Miettikää, kun Mr. Zeus päästäis vahingossa käsijarrusta irti. Me rikottiin Zeuksen koko vehettä. Ihan oli toi kyllä sairas. Joo, vihreä valo haasteessa pitää tehdä mitä sanotaan. Sairas setti. Sieltä hieman isompaa takarengasta. Aikaisemmin oli 180 ja tää on 190. Mitä ihmettä silmäni näkevätkään? Minister Zeus! Onks tää vihreä valon moottoripyörä? Se onneksi on vihreä. Joo. Ministeri kertoo, että se on semmoista moottoripyörää. Mä sanoin, että se on pakko olla vihreän valon väline. Nyt on se vihreä valo kokonaan. Niin näistä taas, kato. Hieno. Aika uusi kumi, oho. Paljon olla sataa. Joku 300. Vihreä valon pyörä. Katja, laitatko vihreätä valoa kympistä hyppäämiseen? No kyllä mä voin kympistä hyppää. Kattokaa kuinka korkealta on. Ja vieläkin korkeammalle. Oh Jesus. Mun pitää muikkarasta kiinni. Aurinko on päässä, paljon leija. Mä oon niin leija. Laskikaa vitosesta. 5, 4, 3, 2, 1. Tätäis vähän lässähtää. Loistavaa! Kyllä lävähti! Sanotaanko näitä isän kädestä oikein? Totisesti! Toi tuntu. Vihreätä valoa! Kymmenen pistettä, aivan hullua. Oli pakko tehdä. On se kyllä melkoinen Sonni. Kiitos. Sonni Pisseppo. Kyllä sä oot melkoinen Sonni. Otetaan KPS ja se kumpi häviää joutuu syömään kanelia niin paljon, että yskä tulee. Hiireetä valoa. Ei voi eikään se muuta auta. Mutta näytätkö? Ei kun, ei mitään. Hei, minähän voisin näyttää sinulle minun munani. Mitä? Juu, ei kiitos, ei tarvitse. Ei sitten. Ajo. On kivipaperisakset. Kivipaperisakset. Hei! Sieltä vaan kuule kanelia sitten. Meikä näyttää vihreätä valoa kanelia, jos säkin näytät vihreätä valoa, että sä näet myös kanelia. Mitä? Tai KPS. No sulla on vihreä valo haaste käynnissä, niin sunkin on pakko tehdä. Ei vitsi, kuule mun. Otetaanko kissaa silleen, että yönnä ja sitten pitää katsoa toista silmiä kumpi. Sitten jos toinen repee, niin se on kanelit naamalla. Tehdään näin pelkyn körkeen. Kippis ulos.
En suosittele tekee tätä perässä. Ei jatkoa. Älkää tehkö perässä. Jokkut ihmiset jopa kuollut tähän. Kerro nyt vasta. No niin. Ja tämmösiin taas kuolettaviin setteihin joutuu Mr. Jokin kanssa. Niillä on kaikki täällä, ihan kaikki paikat ihan siinä koneellissa. No nyt on koko keittiökin koneellissa. Luulisin, että tästä lähtee päivä käyntiin vai mitä? No kyllä. Oh, kattokaa näitä tuoleja. Tuskalla lasket pyynikin näkötornin taas. Hei, Vihtori! Näytätkö vihreitä valoa, että kaadut tuolla voilla? Vihreitä valoa! Vihreitä valoa! Vihreitä valoa! No, miltä se nyt tuntuu? Vihreitä valoa. Seuraava stuntti on vaarallinen, koska siinä juodaan siipiravintolan tulisinta chilikastiketta kulhollinen. Shottina kaikki. Vitsi mä kuolen tähän. Pitäis mä oksentaa? Vihreitä valoa. Vihreitä valoa. Ei pysty. On pakko lähteä selviytymään tuonne vessan puolelle. Joka on ollut tää niinku oleminen niin vaikeeta. Aika huikea suoritus, jota sä et pystynyt vetämään. Marko Savolainen haastaa mut Dragon Flag haasteeseen. Kyllä, elikkä tehdään 9 vähän sinne päin. Ja viimeinen 10. Pidetään sitten, katsotaan kun pärjää. Hoi. Millä järjellä? Yeah! Piti vieläkin. Yes! Tää on hatunossa arvoinen paikka. Ja tää video oli tosiaan toteutettu kaupallisessa yhteydessä Bishin kanssa. Kiitos isosti, mä tilasin sieltä ihan järjettävästi tavaraa kaikkea tämmöstä lifehack-meininkiä. Tää on meinaan aikamoinen lifehack, kun saa kameran nykyään telineeseen. Woohoo! Eikä siinäkään vielä kaikki. Täältä löytyy valokuvausreppu. Tässä tuli mukana tämmönen sadesuoja. Niin pukeuduin nyt sitten actionissa. Ai että. Ja täällä on se tää hyttysverkko. Mä oon nyt 3 yötä nukkunut tässä ja on maksichilliä. Ja tästä muuten kun heiluttaa, niin tästä lähtee ministerille vauhit päälle. Apua! Ui! Toimii. Motorcycle camera bracket. Ei tarvii enää kaatua, niin kuin tässä näin. Eli mulla oli tuolla ohjaustangon välissä se GoPro on semmonen tikku, niin sitten tää ei kääntynyt tarpeeksi ja mä kaaduin. Mutta tän avulla en. Ai että, täällä on työkalut ja kaikki valmiina. Noi, se on kuulkaa siinä. Hyvä. Ja tää on ollut todella kätevä tuote, eli mä tilasin tämmösen pillerirasia. Tässä on jokaiselle päivälle pillerit valmiina, eli mun ei tarvi mitään muuta kuin tää avata ja syödä pillerit joka aamu. Kertaviikkoon tarvii vaan täytellä ja sit ei tarvi muuta kuin vetää sitä. Tää on ollut hyvä tuote. Mä tilasin myös tämmösen shakerin. Täällä on treenin aikana juotavat pulverit ja sitten täältä löytyy palautusjuoma. Nää on kätevästi tässä pullon alla. Ei tarvii niinku mitään pusseja kanniskella. Sitten ei muuta kuin shakeria sekoittaa. Ja juo, nauttii. Ah, kuin kätevää. Nää kaikki tuotteet on tilattu Wishistä, joten ei muuta kuin Wish-tilausta tulille. On ollut tyytyväinen näihin tuotteisiin.